Kaisaan konserttiin. Tämä ensimmäinen oli Tulopeli niminen kappale, jolla vieraat aina ennen vanhaa toivotettiin tervetulleeksi häihin ja muihinkin vähän isompiin tapahtumiin. Tämä konsertti on nimeltään Antista Kaisaan ja täällä esiintyvät Köykkänevan kolme nuorempaa sukupolvea, mutta koko konsertti kattaa kuusi sukupolvea Köykkänevan sukusoittajia. Tämä Antti, se vanha Antti, on se kaikista vanhin, syntynyt 1841, ja se nuori, se Antista Kaisaan, se Kaisa taitaa istua tässä etupenkissä, vähän nuorempi, vähän myöhemmin syntynyt.